Pöllöraatia raatilaisena täällä ovat Hanna Vesala, Rosa Meriläinen ja Ilkka Ahtiainen. Huomenta tasapuolisesti kaikille. Huomenta. Huomenta. Viime päivät on kohuttu pääministeri Sanna Marinin tuoreimmasta bilekohusta, niin tartutaan mekin siihen ensimmäisenä. Mitä ajattelitte, kun kuulitte tästä viimeisimmästä tai näitte sen videon? Mikä oli ensi ajatus? No kun näin sen videon, niin ajattelin, että jaha, kesä numero 2 bileiden merkissä ja aina vaan meno kovenee. Mun on todella vaikea eläytyä siihen ajatukseen, että mikä siinä on vikana. Että se, että ihminen on tanssilattialla irrottelemassa, niin en keksi mitään paheksumiskulmaa. Mitä Silkka? Niin, no joo, hei, mä oon nyt niinku eilisen päivän tästä niinku jauhannut, mutta tota... Uupunut marinologi siinä ei jaksa enää paheksua. Onko ajatukset jalostunut, mutta siis joo, paheksua aina voi, mutta mä mietin just sitä, että kun tämä video tuli julki, niin sehän niinku vaan sitten osoitti sen, että hän on ollut juhlimassa ympyröissä, joita hän ei niin kuin täysin tunne eikä voi luottaa, ja sitten syntyy näitä ajatuksia, että onko arvostelukyky taatusti ollut tallella, ja se on mun mielestä se, en tiedä onko se paheksuttava asia, mutta ainakin semmoinen asia, mikä sitten jotenkin on jyrkässä kontrastissa tämän pääministerin roolin ja tehtävien kanssa. Aika monihan on ollut elämässään bileissä, missä ei tunne ihmisiä, ja mun mielestä se on yksi hieno osa suomalaista yhteiskuntaa, että meillähän se kansalaisbarometrikin mukaan suurin osa suomalaista luottaa muihin ihmisiin. Ajatus siitä, että on juhlissa, jossa ei tunne kaikkia, niin siinä ei ole mitään turvallisuusongelmaa, ja senhän on myöskin kyllä turvallisuusasiantuntija tässä tapauksessa todenneet. Mun mielestä siinä kyllä on hienoinen turvallisuusongelma erityisesti tässäkin ajassa, tämmöisiä, kun vaikka Ukrainan sota alkoi, niin ne oli, että kaikki ukrainalaiset on narkkareita. Kukaan ei ole nyt sanonut, että pääministeri olisi käyttänyt huumeita, eikä siitä ole kysymys tässä, mutta kyllähän nämä deepfake-videot ja muut, niin tämä on ihan mahtavaa materiaalia käyttää kaikenlaisissa sellaisissa, että kyllä mun mielestä tässä niin kuin semmoinen ongelma on. Ja sitten mun mielestä kyllä hän käytti tässä erittäin huonoa harkintakykyä. Hänellä on monta kertaa jo ollut kokemuksia näistä jutuista, mihin nämä päätyy. Ja selkeästi niin kuin hän ei voi luottaa näihin ihmisiin. Et kyllä mun mielestä olisi pitänyt. Hänen tehtävänsä on tehdä se niin kuin arvio tästä, että mikä on tietenkin hänen järkevää toimia. Mutta mun mielestä tässä hän niin kuin ei tehnyt sitä arvio. Kuten ei tehnyt siinä puhelinjutussakaan viime kesänä, kun se kännykkä jäi kotiin. Musta on vastuutonta ja vastenmielistä, että sinä edes tässä spekuloit tällä huumekysymyksellä, ei ole mitään todellisuuspohjaa. En ymmärrä, miksi media lähtee tällaiseen ylilaudan ja internet-trollien logiikkaan mukaan. Miksi teette niin? Niin, no siis siinähän oli kuitenkin semmoisia emmeitä siinä videossa, että se kysymys niin kuin nousee. Ja sitten niin kuin jos miettii vielä, että eihän nyt Suomen pääministerin pitäisi joutua tilanteeseen, jossa siltä kysytään, että oletko ollut huumebileissä. Ei vaan pitäisi joutua. Nimenomaan. Ja hän nyt tavallaan ajoi itsensä siihen tilanteeseen. Mistä nämä huumeet on tähän polkastu? No sanotaan näin, että se ei kuitenkaan ihan niin kaukaa haettua, jos nyt seuraa niin kuin tätä viihdejulkismaailmaa, jossa hän pyörii itseään nuorempien ikäisten ihmisten kanssa, niin kyllähän se tiedetään, että huumeiden käyttö siellä, nämä niin sanotut viihdehuumeet tai miksi niitä sanotaan, niin sitä tapahtuu, sitä tehdään. Niin sitten se ei ole kovin kaukana siitä, että kun sä meet johonkin pirskeisiin, jossa sitten on tätä viihdeporukkaa, niin siellä sitten tämmöistäkin olisi. Ja kyllä mä nyt mietin niin kuin Marinin kannalta, että jos kävisi ilmi, että on, että joku siellä on käyttänyt, niin sehän on hänen poliittisen uransa loppu. Siinä tullaan siihen harkintakykyyn mun mielestä. Hän ei halunnut näitä asioita illalla kommentoida. Hän oli sitten aamulla valmis niitä kommentoimaan. Sitten, että keskustelu oli jo niin kuin edennyt tavallaan. Semmoista olisi ollut täysin kummallista, että suomalaisessa mediassa ei myöskään olisi niin kuin kysytty siitä asiasta silloin aamulla, kun hän tuli. Hän on saanut siihen vastata ja hän on siihen vastannut. Ja vastaus on ollut yksiselitteinen, että hän on käyttänyt mietoja alkoholijuomia, se riittää minulle. No. Mä en odota, että hän menee mihinkään huumeseulaan. No se nyt olisi vielä aivan naurattavaa. Mutta lähtee hän aina sitten. Mutta tässäkin hän antoi niin kuin poliittisille vastustajille ne aseet, että sitten voidaan heittää just tämmöinen ihan klassinen, että menepä huumetestiin. Mutta edelleenkin ei ole pakko mennä tähän politiikan Mikko Kärnäistymiseen mukaan. Se on myöskin valinta niin. Medialta ja meiltä itse kultakin.
Mutta tässä oli kysymys nyt pääministeristä, joka on Suomen suurin vallankäyttäjä. Niin kyllä hänen niin kuin toimiaan pitää niin kuin pystyä niin kuin käsittelemään vähän kovemmin kuin joidenkin muiden. Ilman muuta. Niin, eli oliko oikein, että tämä video julkaistiin? Tälläkin tehtiin harkintaa ennen kuin julkaistiin Maikkarilla. No siis tämä periaate, että yleisöllä on oikeus tietää, niin mun mielestä oli. Et tietysti nyt sitten siinä tullaan siihen, että tämä oli yksityistilaisuudesta, yksityinen video, ei ollut tarkoitettu julkisuuteen, niin totta kai siinä sitten välineissä on harjoitettu sitä punnintaa. Iltalehti teki päätöksen nopeasti, muut teki sitten vähän hitaammin, mutta sitten lopulta se kuitenkin, ainakin meillä, se kallistui sitten siihen, että ihmisillä on oikeus tietää. Ja sitten kun alkoi tämä keskustelu, niin olisi myös niin kuin tavallaan tyhmää sitten keskustella ohi sen, mikä nyt se pihvi siinä on. Mm. Me ollaan kaikki syyllistetty tirkistelyyn. Niin, no toi on niin kuin se yksi näkökulma, tirkistelyä kyllä, mutta Marin olisi voinut myös olla juhlimassa sillä tavalla, että tätä ei tapahdu. Niin, se on ollut minusta ajan kysymys, koska niin näin käy, että joku vuotaa niistä bileistä jotain, koska niitä oli jo paljon viime kesänä. Tässä on siis monenlaista tulokulmaa ja mielipidettä ja just on näitä mietitty, että no mitä siellä on sanottu ja mitä ei ja saako pääministeristä tällaista uutisoida. Niin mikä tässä on nyt niin kuin olennaista loppujen lopuksi? No olennaista on niin kuin tietenkin sitten se, tästä herää se kysymys, että miksi niin kuin hän toistuvasti niin kuin katsoo, että tämä on niin kuin hyvä tapa toimia. Ja hän antaa nämä aseet poliittisten vastustajiensa käsiin. On vaikea nähdä, mitä hyvää tästä nyt sitten. Hän on tietenkin saanut SDP:n kannatus, on hänen varassaan. Muut keskittyy eilen eduskuntavaalikysymyksiin ja siihen, mitä puolueella on tarjottavaa. Ja SDP pyöritti sitten tätä levyä tästä bilekohusta. Että kyllä mun mielestä niin kuin tavallaan, kun hän on asiapoliitikkona niin kuin halunnut profiloitua, niin tässä niin kuin koko ajan nämä puolueen asiat menee niin kuin usein aika sitten tämmöisten selvittelyyn. Mutta jokainen, joka tässä nyt ikään kuin sen paheksumiskulman kanssa liikkuu, niin voi miettiä, että minkälaista yhteiskuntaa se sitten rakentaa. Että me halutaan ajatella, että irrottelu, tanssiminen, laulaminen, juhliminen, vaikkapa nuorempien ihmisten kanssa juhliminen, että siinä on jotakin sellaista, mikä on epäilyttävää ja paheksuttavaa, niin voi kysyä, että minkälaista tulevaisuutta tämä tuottaa. Mun mielestä aika hito ankeaa. Niin, no joo, siis mä niin kuin usko ja mä oon yrittänyt sitä niin kuin vastaa myös vähän niin kuin taistella tässä keskustelussa, että olisi kyse siitä, että saako pääministeri juhlia vai ei. Sitten tullaan niin kuin näihin arvostelukykyasioihin, mutta mä mietin vielä sitä, että kun tosiaan hän on profiloitunut asiapoliitikkona erittäin rationaalisena semmoisena, niin mihin niin kuin tavallaan tarpeeseen tulee tämä julkisimago? Sitten kuitenkin hän on myös perheenäiti, sitten hän on ilmeisesti melkoisen kova urheilija. Mä mietin, että miten tämä kaikki niin kuin tapahtuu yhden ihmisen toimesta niin kuin järkevästi. Aika monipuolinen muija. Ja siis mun mielestä nyt tähän varmaan vaikuttaa myöskin se, että kyllähän tässä niin kuin tavallaan hallitusta ehkä kaikki on aika väsyneitä, varmaan politiikan toimittajat, poliitikot myöskin, varmasti pääministeri, hän on lomansa ansainnut, mutta kyllähän tässä niin kuin vähän odotettiin, että hallitus olisi saanut jo vähän aikaisemmin niin kuin jotain asioita, esimerkiksi nämä viisumit päätettyä, ja sitten liittyy tähän Suomen edessä olevaan vaikeaseen syksyyn energia ynnä muista asioista, että niin kuin tavallaan, että onko tämä nyt sitten se, mihin sitä aikaa pitää käyttää. Ja työmarkkina syksystä myös tulossa. Kyllä ennätyksellisen reipas. Niin, kyllä mä sinänsä uskon, kun Marin sanoi tässä aika sanotaan legendaarisessa infossa eilen, että kyllähän on töitänsäkin hoitanut. Kyllä mä niin kuin sen uskon, mutta sitten tulee nämä kysymykset tästä arvostelukyvystä. Hei, oikein paljon kiitoksia, raatilaiset. Jatketaan teidän.